jätkä. Lind ottaa pallon loistavasti mukaansa ja siinä on paikka. Ei tänään, ei tänään. Ja Sämpy huudat raikaa yleisö. Sämpyhän on yleisö kestosuosikki, tommonen nallekarhu. Ja joukkueen kapteeni. Panu Autio. Atai. Ja siinä tulee nyt se maali. Ja Miika Hosio sen tekee. 14-17 pelattuja. GFT siirtyy 1-0 johtoon. Siinä nyt Hossein Atai antaa hienon passin sinne. Riemu maan edustalle ja Hosio Olmäki sinne heittäytyy. Torjuu. Ja nyt on kyllä meteliä taas aika hyvin täällä. Onneksi OK, Myllymäki torjuu ja todella, todella harmillinen osuma täytyy. Olin juuri sanomassa, että 3-2 hyökkäys ja onneksi lauko. Myllymäki mutta torjuu tuon. Sitten Reunanen. Siitä lähtee avaus ja nyt Reunanen unohtuu aivan vapaana sinne. Ja Lukkari pelastaa! Kerjelmo pystyy purkamaan. Käsivässä tilanteessa nyt kentällä. Elikkä leveyttä riittää. Sitten Holopaisella on paikka. Kääntää! Ahokkaan päätä haetaan. Sämpyltä. 3 sekuntia. Myllymäki ei lähde avaamaan jostain syystä. Olisi siinä voinut tietty lauko. Varpala reagoi vahvasti siellä maalin edustalla. Näin. Sitten on Rosenbergillä paikka ja GFT:n kapteeni naulaa pelin 3-0. 24-15 pelattu siinä. Sitten Hosio ja kyllä sieltä maali tulee. Ai, Hosio ottaa siinä jalkapohjalla hienosti pallon haltuun, laukoo nopeasti ja jotenkin nyt Lasse Lind oli kyllä aika vapaana siinä maalin edustalla. Oli ja ehkä sanoisin tosta Riikillä siinä seisoo vieressä, mutta ei. Eli jokin ajatteli, että nyt vedetään reikäpaita ja koetaan tällä tavalla tulla maali kerrallaan. Ehkäpä tässä saadaan vielä kaikkien oikein nousu aikaan. Taka kolmiolla siellä pyöritetään, mistä löytyy se ratkaisu. Norjasta Suomeen ja pallo maaliin. Varpala tykittää. Ja tästä virtaa. Tästä. Kiireinen kalenteri. Joo, todella. Ja nytkö Hosio ei pääse tähän, kun hienosti taistelee siinä. Mutta Ari Makowski nostaa joo, sieltä on omalta puoleltaan tilanteeksi 5-1. Se on siinä. Vai mitä siellä tapahtuu? Ei. Mitäs siellä nyt tapahtuu? Hetkonen. GFT tästä ottaa 3 pinnaa. Luultavasti lukemin 5-1. Ahokas. Vielä laukoo ja näin. Saadaan tämä sunnuntai-illan ottelu päätöksensä. GFT ottaa täältä mukaan se 3 pinnaa erittäin vahvalla esityksellä. Eilen Riemu voitti 5-1.